jos se pitäisi tiivistää koko kiusaamisjuttupakettiin, niin se on niinku aivan jäätävä kavalaa. En edes pahimmalle vihamiehelle ihan oikeasti niinku haluaisi tällaista. Tällä videolla Heidi kertoo täysin omin sanoin oman tarinansa kiusatuksi tulemisesta. Tarina kuvattiin kahvilassa, joten pahoittelut taustalla mölyävästä mummojengistä. Moikka, mä oon Heidi ja mä kerron tänään mun tarinan teille. Mä oon pyydetty kertoa mun tarina koulukiusaamisesta, koska se on jotenkin monelle sellainen aihe, josta pitäisi puhua vähän enemmän ja muutenkin vertaistukea antaa muille kertomalla esim. Oma tarina. Mua on kiusattu ykkösluokasta lähtien ja se alku oli jotenkin tosi sellainen huomaamaton ja siinä ei oikein tajunnut, mitä sitten tapahtuu. Se alkoi sellaisella niin kuin syrjimisellä, että ei oikein kuulu kaveriporukkaa enää ja muutenkin tosi sellaisella niin kuin huomaamattomana, ihan kuin olisi vaan ollut huono päivä jotain ja sä olisit vaan jäänyt ulkopuolelle jostain. Kakkosluokalla se sitten jatkuu aika lailla samalla tavalla, mutta sitten se meni jo sosiaalisessa mediassa jo silloin sellaiseksi tökkimiseksi ja estämiseksi ja ihan sellaiseksi turhanpäiväiseksi. Sitten kolmosella se oli ihan samaa ja sitten mulla ei ollut kolmosen puolivälisenä oikein kavereita. Lähti leviämään kaikkia juoruja ja ylimääräistä soopaa ja sellaista, mitä ei niinku, mikä ei ollut millään tavalla totta. Sitten tuli sosiaalinen media ja sosiaalisen median haitat ja kun ihmiset alkoi latailemaan Instagrameja ja Snapchatteja ja Whatsappeja ja kaikkea sellaista, niin sitten tuli siellä sellaista ylimääräistä kuraa niskaa. Ja se oli jotenkin jo silloin aika pysäyttävää. Oli paljon sellaisia juttuja siellä, miten mua kiusattiin, niin oli niinku paljon niinku rikoksia, mitkä niinku nimettiin jo rikoksiksi ihan. Ja vitosella se sitten vaan paheni. Se ei sitten oikein loppunut ja se vaan jatkuu ja no vitonen olikin sitten aivan hirveä. Mua alettiin koulussa tönimään ja repimään vaatteista ja potkimaan käytävillä ja muutenkin oli sellainen tosi niinku aivan jäätävän törkeitä ihmisiä. Sitten taas vapaa-ajalla, kun mä pääsin koulusta, niin monesti mä lähdin yksin kävelemään kotiin. Ja sen jälkeen sitten mä tiedostin sen itse, kun mä kävelin kotiin, että joku mua aina seuraa sieltä. Ihan sama, menin mä sitten, joko mä menin kotiin tai vaikka sitten ihan vaan vaikka mummille kylään. Niin se oli niinku aina joku mua seurassa. Aina mä, ennen kuin mä olin perillä, niin mä sain jonkunnäköisen niinku tällaisen niinku kontaktin sen kiusaajani mun välillä, että joko se töni tai haukku tai löi ennen kuin mä oon perillä. Mä ei tehty ikinä rauhaa juurta. Sitten koulussa se oli aika lailla ihan samanlaista, mä en jätty ikinä rauhaa. Vaikka mä olin ihan yksin, niin se tuntui, silloin se tuntui, että mulla on niin kuin enemmän ihmisiä ympärillä kuin oikeasti kukaan uskoa. Se tuntui jotenkin ihan hirveältä, mutta samalla tosi kivalta, kun mä tiesin, että mulla on ihmisiä ympärillä, jotka mukamas välittää. Mä olin jotenkin tosi henkisesti ja fyysisesti henkisesti ainakin aivan jäätävä rikki. Ja sit mulla ei pyörinyt mitään päässä, että mulla on vaan pakko saada ihmisiä siihen ympärille, jotka mua tukis.
auttaisi, vaikka todellisuus oli ihan jotain muuta. Ne vaan vihas mua. Sitten tuli Tellonymit ja kaikki anonyymisovellukset, jossa niinku jauhattiin sitä kuraaniskaa. Tuli huorittelut ja kaikki mahdolliset, mitä siellä nyt vaan niinku kukaan keksii. Sitten mollattiin jo perhettä ja kavereita. Sitten mun oli totta kai vitosella, niin itse oli pakko niinku alkaa puolustamaan itseään, kun oli jo niin rikki siitä kaikesta, niin oli pakko alkaa niinku puolustamaan itseään. Ja sitten tuli itse tehtyä paljon tyhmiä juttuja. Ja, tai en sinänsä paljon, mutta sellaisia, pari sellaista aika isoa juttua, kun ei niinku pystynyt enää mitenkään sitä asiaa purkamaan, kun sä olit käynyt psykologit ja psyykkarit ja vanhempien kanssa jutellut kaverit, aivan kaikki läpi, mitkä vaan voi niinku käydä. Sä vaan haluat pois siitä pahasta olosta, niin sä purat sitä johonkin ihan, mihin sä et niinku edes halus. Sitten se alkoi menemään siihen, että niitä rikoksia, jotka ihan on laissakin kiellettyä ja näin, niin tuli vaan enemmän ja enemmän. Sitten me vaan iskankaan aina mietittiin, että ei, että kun ei tähän, että ei tähän voi oikein mitenkään niin kuin puuttua silleen niin enempää. Koska jos tän veisi poliisille, niin tulisi niin iso pyyhti, niin iso työ, ja jaksaisiko sitä kukaan tässä tilanteessa. Ja sen jälkeen oli sitten niinku alkoi olla keinot aika vähissä. Onneksi Heinolassa on tosi hyvät niinku tukijat ja auttajat, ketkä auttaa kiusattuja. Ja ihan, oikeastaan ihan sama, kelle sä menet puhumaan täällä ammattilaiselle, niin kaikki kuuntelee, kaikki osaa auttaa ihan samalla tavalla. Ja kaikki, niin kuin, se asia lähtee etenemään siitä aina jollain tavalla. Siitä mä oon oikeasti tosi iloinen, että mä sain apua. Että mä en itse ihan täysin niin kuin romahtanut. Ja mä en tehnyt itselle mitään, vaan mä oon yhä elossa. Ja niinku niin. Et niinku vitonen oli pahinta aikaa, kun se oli nyt mitä oli. Mut sitten kutonen meni vielä niitten vitosten kiusaamisjuttujen ihan ympärillä. Et oli ihan niinku jäätävän vaikea mennä kouluun. Niin oli kyllä vitosellakin, mutta kutosella oli jotenkin ihan jäätävän vaikea mennä kouluun. Edes aamuisin herätä tai illalla, puhumattakaan sitten, että illalla olisi mennyt nukkumaan silleen suht ajoissa, kun miettii vaan kaikkea, että olisi aamulla sen koulun selvinnyt vaikka siksi 8. Sitten oli vaan pakko niinku tsempata ja lähteä kouluun ja ajatella, että no, lyhyt päivä, että kyllä pärjää ja kyllä jaksaa ja näin. Sitten oli niitä päiviä, että ihan oikeasti sä vaan jäit sinne aamulla sänkyyn itkemään, että sä ei vaan pysty. Ei pysty, niinku, ei, niinku, että mä en halua kuunnella sitä samaa, mitä mä aina kuuntelen. Sitten mä kävin muistaakseni myös vitosalun iskan kanssa Tallinnassa päivän, että en ollut koulussa, kun ei niinku vaan pystynyt. Ja sitten oli paljon tällaisia poikkeuspäiviä, että käytiin vaikka kutosella yrityskylässä ja yrityskylässä tutustumassa, tai siellä oltiin päivä ja luokkaretket ja kaikki. Mä olin aina yksin. Ihan aina. Vitosen aika lopussa, kutosen alussa löysin mun tämänhetkisen maailman parhaan kaverin. Aivan iso kiitos ihan oikeasti kuuluu sille, että se kuuntelee aina mua ja jaksaa kuunnella ja neuvoo. Se
mä en välttämättä, me ollaan äitinkaan monesti mietitty, että mä en todella tietäisi, mitä mä tekisin, jos se ei olisi tullut Heinolaan. Se on muualta paikkakunnalta ja muutti vitosen lopussa Heinolaan. Oli jotenkin tosi outoa ajatella, että mä saan kaverin, joka oikeasti välittää ja kuuntelee sua ja sun murheet ja nauretaan yhdessä aina ja kaikki. Se on ihan älyttömän kivaa nykyään. Ja niin kuin, se, että mä en olisi ikinä maailmassa uskonut, että mä sellaisen ystävän löydän. Se oli jotenkin ihan, mulla on vieläkin välillä sellainen olo, kun mä vaan saan uusia kavereita ja kaveripiiri laajenee. Että en mä olisi pari vuotta sitten todellakaan uskonut, että mulla on yhden yhtä kaveria ikinä. Tai että kukaan hädin tuskin edes välittäisi musta. Se jotenkin aina kun sitä ajattelee, niin se vaan kolahtaa jotenkin, että ihan oikeasti mulla on aika onnellinen tilalle tällä hetkellä. Että mulla on kavereita ja mulla on kavereita, mulla on harrastuksia, jos mä rakastan käydä ja mulla on parhaat vanhemmat, kun ne jaksaa aina kuunnella mua ja neuvoa mua ja kaikkea. Mä en voisi olla enempää välttämättä kiitollinen tästä asiasta, että mulla on niin järkyttävän hyvä tukipiiri ollut, että mä oon selvinnyt tästä. Että kaikki kommervenkit ja kaikki mitä on vaan niinku käyty, niin ne on aina tukenut ja kuunnellut. Mutta sitten kutosella se meni niin pitkälle, että tai niinku alkoi vaan kaikki kasaantumaan päälle. Niin pahasti kaikki vanhatkin jutut, että se oli pietävää se asia poliisille. Tämä asia, kun vietiin poliisille, niin ne totta kai otti sen asian niin kuin hoidettavakseen. Ja otti kyseiset pahimmat kiusaajat niin kuulusteluun ihan laitokselle. Ja tästä asiasta ne keskusteli. Ja sen jälkeen sitten mä pääsin sinne poliisilaitokselle taas niitä tapaamaan, sosiaalityöntekijää ja poliisia. Ja sitten ne kertoi, että mitä ne on jutellut ja mitä mieltä ne on asiasta ollut. Ja sitten saatiin ihan lähestymiskielto niiden pahimpien kiusaajien kanssa. Monihan ei päällepäin tosin näe musta. Moni sanoo, että musta ei päällepäin näy, että mua olisi kiusattu. Mä oon niin hyvin niin kuin selvinnyt siitä ja saanut tukea siihen, että mä oon sit päässyt yli siitä. Ja niin kuin kaikin puolin niin kuin, ihan niin kuin, jos se pitäisi tiivistää koko kiusaamisjuttupakettiin, niin se on niin kuin aivan jäätävä tavallaan. En edes pahimmalle vihamiehelle ihan oikeasti niin kuin haluaisi tällaista. Kaikki illat ykkösluokasta kutosluokan loppuun, niin valehtelmatta ihan oikeasti varmaan itkin. Ja nyt kun katsoo vanhoja muistoja jostain Snapchatista tai jostain, niin siellä on vaan jotain itkukuvia ja kauhean tekstejä, että mä en jaksa enää ja kaikkea. Se oli jotenkin tosi rankkaa, niinku 6 vuotta kestää tollaista. Mutta tänä päivänä mulla on asiat ihan äärettömän hyvin. Mulla on älyttömästi kavereita, tai noin älyttömästi, mutta oikeasti mun mittapuulla. Ennen tilanteeseen vs. nyt tilanteeseen ihan älyttömästi kavereita. Ja niiden kanssa tulee vietetty aikaa ja tehtyä kaikkea kivaa. Ja niin kuin kaikille, ketkä kokee kiusaamista tai on sitä kokenut, ei ole päässyt yli, niin jutelkaa vanhemmille, jutelkaa ihan sama terveydenhoitajalle, opettajalle, ihan sama kelle. Niin musta tuntuu, että se asia siitä jollain tavalla lähtee rullaamaan ja eteenpäin, jos siihen apua tarvii, että pääsee yli kiusaamisesta tai saa apua siihen, että miten jaksaa sen ajan, kun kiusaa.
Ja niin kun, toivon, että ketään ei kiusattaisi. Se on tosi piinallista, jos se näin pitkälle menee kuin mun. Että mä en todella olisi ikinä toivonut, että tämä asia olisi poliisille mennyt. Vaikka mä todella halusin, että tämä asia selvii, mutta en mä olisi ikinä halunnut. Se oli jotenkin viimeinen sellainen juttu, että mä sen haluan viedä. Ja mä jotenkin toivoin kans, että sen asian olisi saanut selvitetty jollain muulla tavalla kuin viemällä sen sinne. Mutta ihan äärettömän iso kiitos, että mulla on ihan äärettömän ihania ystäviä, ihan äärettömän ihanat vanhemmat, sisarukset ja oikeasti niin kuin isoin kiitos niin kuin mun kummitädille ja mun lähipiirillä ylipäätään, kun olen jaksanut kuunnella mun murheita kaikki nämä vuodet. Ja näin. Että kaikille tosi paljon tsemppiä, jos kiusataan. Ja ihan ehdottomasti niin kun kannattaa jutella jollekin, jonka koet sulle niin kun luotettavaksi. Ja sitten ihan vaikka kaverille voit mennä sanomaan, että on tällainen tilanne, että voisikohan niin kuin voit kaverin kanssa vaikka jutella. Ja kaikki asiat varmasti järjestyy. Siitä mä oon varma. Jos mä itse oon selvinnyt kaikesta tästä, niin säkin sitten.